Vittu, kärry siitä. Kärryn mukaan ja ostoksille. Kenkiä. Pero íbamos con trajes de la vida. Ei, ei, ei. Valkoinen teepaita. Tuo, valkoisen Tax free myymälässä on siis edullisten hintojen lisäksi myös mahdollisuus saada uusi matka. Ostoksia tekemällä saatte kassalta mukaan uuden matkan, kun kertaostoksen summa on vähintään 100 euroa. Ennen kassalle siirtymistä varmista siis, että teilläkin on ostoksia vähintään 100 edestä, jotta saatte uuden matkan. Three, four, two.
Mutta merkkiä löytyy. No niin, mitä te teemme? Ei voida vaan. On tällä puolella. On nyt mahdollisuus ostaa mukaan tämän syksyn ja talven uutuusglögi, eli Blossa 24 vuosikerta glögi. Blossalta ilmestyy joka jouluksi uusi glögimaku, ja tänä vuonna Blossa on lähtenyt matkalle Edinburghiin, eli Skotlantiin. Tämän vuoden glögissä maistuu perinteisten glögimausteiden lisäksi muun muassa savuinen viski, joten nyt kannattaa todellakin ostaa Blossaa kotiin laivalta. Täällä hinta on kolmasosan edullisempi Alkon hintaan verrattuna. Eli 10,90 maksaa Blossa täällä meillä. Kannattaa todellakin hyödyntää edullinen hinta, jotta pääsette maistamaan tätä tämän vuoden uutuusglögiä. Tack så mycket affären är det perfekta stället att passa på och handla årets Blossa glögg. Blossa 24 lanserades för exakt en vecka sedan, förra veckans onsdag. Och årets Blossa har åkt på resa till Skottland. Inspirationen är hämtad från Edinburgh. Vi har en glögg med förutom traditionella glöggkryddor även toner av glöggig viskig. Kyllä. Konjakit laivalta, sillä täällä konjakin hinta on merkittävästi Alkon hintoja edullisempi. Jos kotona ei konjakkipullolle ole tarvetta, niin on hyvä hetki varautua tulevaan juhlakauteen ja jouluun ostamalla konjakkia lahjaksi esimerkiksi isoisälle, isälle tai appiukolle. Meillä on tällä hetkellä tarjolla konjakkia. Sekä VSOP että XO-konjakki on tarjouksessa. Molemmat litran pulloissa.
Konjakkia löytyy laajasti erilaisia, varmasti jokaisen makuun jotakin, joten nyt on erinomainen hetki varautua, kuten mainitsin, tulevaan joulu- ja juhlakauteen ostamalla, ellei itselle konjakkia, niin lahjaksi. Just nu har vi två olika konjak på erbjudande. Vi har Sörlis XO och Sörlis OP-båda. Vittu, mikä hei? Onko hyviä hajuja? Tommi Leena tossa. No niin.
Vodka. Kyllä ne suostuu kuitenkin. En ole käynyt siellä kaksi kertaa. Mä olen pyörinyt tätä laivaa jo ympäri aika. Kyllä me jos me nähdään siellä. Nelikymppiä. Sillä on pari muutakin kaveria siellä huoneessa. Nelikymppiä. Vittu se seuraava. Votkaa. 40. Tarkistan, että sopii, kun mä näin siellä.